No niin, pistit sitten ihmisten pääsiä se ihan sekasi. Näköjään. Hei, jotain rajaa. Sen niin. piti olla tota herkkä neljän päivän loma monelle suomalaiselle, <laughs> mutta sä tykitit nyt semmoista matskua eetteriä, että siinä meni suklaa, munat ja tiput ihan sekasi. Joo, eli tosiaan oli, oli tota iltaleiden pääsiäis, numerossa oli, oli juttua siitä, että eh, haluatko miljonääriksi otsikolla. Ja tota, Ai se ohjelma? Niin, vähän niin kuin siihen, sieltä napattu ja, tota, ja siinä niin kuin pointtina oli lähinnä nyt se, että kolmelta asiantuntijalta, yksi Nordialta ja kaksi Nordnetilta, niin... Totta, <kysy> <kysy> Suomen kovimmat asiantuntijat. Ko Suomen no. näköjään kovimmat asiantuntijat, niin niiltä kysyttiin neuvoa tähän. Ja, ja tuossa niin kuin mä olin sitten laskenut näitä, näitä, näitä niin kuin... Tuottoesimerkkejä, eli minkälaisella, minkä ikäisenä, minkälaisella kuukausisummalla pääsee suurella todennäköisyydellä miljonääriksi tai kautta sitten kertasijoituksella, että jompikumpi. Niin, että miljonääriklubiin voi vielä hypätä mukaan. Niin, jos, Okei. jos esimerkiksi me kuullaan 45 noin suunnilleen, niin meidän pitäisi säästää, kun me nyt aloitetaan niin kuin puolitiessä kuolemaa, niin, niin tota, meidän pitäisi säästää öö, vajaa kaksi tonnia kuussa. Vajaa kaksi tonni. Joo, 1971 euroa. Eli nettopalkasta vajaa kaksi tonnia, niin päästään vielä miljonääriksi. Joo. Ja, hmm. ja, tota niin, ja, ja sitten jos halutaan niin kuin päästä vähän helpommalla, niin jos tehdään tällainen 258 000 euron kertasijoitus, niin sekin, sekin on yksi, yksi keino. Okei, eli nyt perintöä kiitos tänne jotta voi tehdä sen. Joo, se on vähän kankeita. 20 on vähän paremmat oltavat, eli, jos 20 säästää 264 euroa, joka nyt siis ei tämättä on iso summa, varsinkin 20 joka on siinä alkupäässä, niin, mutta kuitenkin se on jo suhteellisen... tämän maan päältä tavallaan tavallaan. Sano vielä, 264 euroa kuussa. No ei se välttämättä ihan mahtoa. Vähän kuin saisi jeesi jostain. Niin, mm. Vähän jesi. Tai sitten niin kuin vajaa 50 tonnia kertasijatuksella, niin sitten, sitten se on siinä. Eli niin periaatteessa jos ei muuta, niin, niin jos, jos sä oot vanhempi tällaiselle kaksikymppiselle, niin sähän voisi pohtia sitä, että sä antaisit, niin kuin, jos sulla on ylimääräistä, niin antaisit tällaisen niin ennakkoperinnön, joka sitten menisi tällaiseen ja jolla sitten se sovitaan, että tämä homma on nyt sitten tällainen, että tässä tulee ja tällä mä nyt ostin sinulle sulle nyt sen, sen niin miljoona tiketin. No mut hei, suomalainen tapahan on se, että rahoista pidetään kiinni, kuollaa, tulee perinnönjako ja sitten ne palautuu seuraavaan. Onks mitä havaintoa, mitä muissa maissa tapahtuu? No, Osataanko siellä niin kuin katsoa pelisilmältä tätä hommaa no, ja siis toimii kaiken näköinen tällainen osakesäästäminen on niin kuin tietyissä maissa, Ruotsi on varmaan jonkun asteinen maailmanmestari, niin siellä on niin aika yleisessä hyödyn, hyödynnässä, että, että, siinä mielessä siellä niin tällaista, tällaista, ajattelua on paljon enemmän, että niin mietitään niin just esimerkiksi tämän 20 kohdalla, niin jos vanhemmilla on se 50 tonnin ylimääräistä, niin antaa sen perin, niin ennakkoperintönä ja, ja skidi sitten sopii ja lupaa ja kautta kiven ja kannan vannoa, että ei laita fyrkkoja lihoiksi, vaan, vaan antaa sen kasvaa. Että vannoa käsi, smartphoneilla, että ei missään nimessä ja, törsää näitä. Joo, mutta sitten tota, tosiaan niin, niin tota, nollavuotias, just, just kättäriltä syntynyt, niin, kuin niin monet kuulijat juttuja, tässä vaiheessa tietää, niin se on kova sana alkaa säästää jo silloin. Ja, ja tosiaan 66 euroa kuussa, niin, niin, tästä tulee eläkeikään se menne, elä, eläkeikään mennessä miljonääri. Ää, Eli se on, hei, se on suurin piirtein tämmöinen verran mitä täällä Helsingissä maksaa niin ei muuta kuin toinen vanhempi menee fillarilla niin. läpi vuoden, se on siinä. Kyllä. Tai sitten niin 12 305 euroa kertasijoituksena, niin se on, se on sitten maalissa. Okei, 12 tonnia. Joo, ja, käänteisesti sehän sitten tarkoittaa, tässä on tällainen, tällainen kuva, että nämä musta pylpyrä tässä näin, niin kuvastaa sitä, niin kuin oman rahan osuutta tästä tulevasta miljoonasta. Ja kyllähän se niin kuin siinä tässäkin niin kuin hyvin havainnollistetaan sitä, että jos sä aloitat tosi tosi ajoissa, niin, <hysy> niin sä pääset halvemmalla. Ja jos nyt miettii siis oikeasti just sitä, että siis 12 000 euroa vastasyntyneelle, niin se kasvaa miljoonaan. Et, et se, se, on niin kuin, Se on aika, aika, aika niin kuin, siis 12 tonnikin on nyt kuitenkin ihan niin kuin, tavoiteltavissa siis on, no, no. Ja tuosta tavallaan tuosta kuviosta näkee ehkä enemmän sen, että se ei tuu siitä, että sä tota, sen -ikä asti se 66 euroa kerrot sillä kuukausien lukumäärällä ja vuosien lukumäärällä, vaan se tuotto alkaa juosta ja se kerryttää sitä tuottoa tässä. Että sä saat niinku tuottoa jo syntyneelle tuotolle ja, ja nyt, nyt sitten niin, niin tota, pari tällaista tarkennusta siinä lehdessä oli väitetty, että nämä, nämä tota, Tuotto-odotusluvut, niin, niin tosiaan ei ole äh, huomioinflaatiota ja ne oli de facto inflaatiokorjattuja lukuja. Ja, Martti, ja, mitä eh. hemmettiin toi lause tarkoitti? Mikä on esinflaatio? inflaatio? Vedetään nyt sen verran takaisin tässä. Okay. Martti, nyt selität sen. Jos nyt miljoonalla saa kymmenen autoa mm. ja kolme taloa, niin saako sillä miljoonalla, mitä näissä laskelmissa on käytetty, sen saman silloin 50 vuoden Niin, että jos, jos on miljoona nyt tai miljoona on 50 vuoden päästä, niin saako sillä sen saman? Mm. Vastaus on ei. Ja se on nimenomaan se niin sanottu inflaatio, eli kaikkien niin autojen, asuntojen ja muiden hyödykkeiden hinnat kallistuu koko ajan pikkuhiljaa. Tällä hetkellä hyvin, hyvin, hyvin hitaasti noin prosentin – tahtia normin markkinassa ehkä tuollaista kolme ja neljä, siis korjaan kahta, kahta kolmea prosentin tahtia. Vuosittain. vuosittain. Ja, ja tota, ja näin ollen, kun puhutaan tällaisista keskimääräisistä vuotuisista tuotto niin se on hirveän olennainen huomio se, että Onko tämä nyt sitten ennen vai jälkeen inflaation, eli onko tässä niinku tavallaan tämän ostovoiman heikkenemisen vaikutus huomioitu tässä kyseisessä tuottoluvussa? No mutta sun vastaus on, että on huomioitu vai? No siis mun luvuissa on huomioitava. Se on ihan, ihan, ihan niinku täysin epärelevanttia niinku puhua mistään muista luvuista kuin sellaisista, jotka on niinku, muista kuin reaalituottoluvuista, eli sellaisista luvuista, mistä on vähennetty se odotettu inflaatio. Tosiaan niin tässä, tässä kyseisessä jutussa oli keskustelua siitä, että mikä on sellainen tuotto mitä voi olettaa ja, ja, tota, ja mä nyt ehkä kuulun siihen positiivisempaan päähän niin tällaisista puhuvista päistä, mutta tota, tässä niin kun taustalla on just tämä 210 vuoden tuottohistoria Yhdysvalloista, mikä osoitti sellaista 6,7 prosentin keskinäistä, keskimääräistä vuotusta osakemarkkinatuottoa. Sitten on tällainen maailmanlaajuinen... Ää, tuottotutkimus 115 tai 145 vuodelta. Eli pit, vähän niistä, pitkältä pitkältä ajalta. Pitkältä pitkältä ajalta siis nä, nämäkin ja tässä oli niin kuin 16 eri maata ja, ja siinä se keskimääräinen tuotto, ö, osakemarkkinatuotto oli 6,9 prosenttia ja, ja sitten tosiaan niin kuin Suomessa, Suomihan on ollut kovin tuottava markkina, eli keskimäärin Suomessa viimeisen 145 vuoden ajalta niin on saatu yli 10 prosenttia vuotusta reaalituottoa, eli sellaista tuottoa, joka huomioi sen inflaation, eli näin. Ja, sitten lisäksi, niin kuin monet kuulijat tietää, niin, niin, niin tosiaan on tämä small cap value-strategia, josta on näyttöä jo 88 vuoden ajalta, joska myöskin reaalituotto eli, niin, niin tota, oli 9,9 prosenttia keskimäärin tämän 88 vuoden aikana. Ja siis tähän nyt ei tietenkään esimerkiksi tarkoita sitä, että osakamarkkinat yhtäkkiä loppuu heilomasta ja, ja, joka vuosi tulee tuolla tuollainen tuotto, vaan, vaan tämä on tosiaan joku vuosi on plus 300 prosenttia, joku toinen miinus 67 prosenttia siinä keskimäärin sitten, niin kun lasketaan se pitkän ajan yli, niin, niin tämä on se tuottolukema, mihin päädytään. Okei, tämä oli teoreettinen osuus. Kyllä. Ja kertauksena nyt, eli vastasyntyneelle 66 eg Joo. kuukausittain, ja jos rahalla, eli miljoonaan sai nytten 10 mersuu Joo. tai kolme taloa, niin sillä 66 egelle, mikä siirretään sijoituksina – sinne tulee tulevaisuuteen. tulevaisuuteen, sillä saan sen saman. Siellä se on niin kuin, se miljoona on yhtä arvokas kuin se miljoona tänään. Mm. Niin se, se miljoona, mikä on sitten, on yhtä arvokas. Okei, okay. mutta just tämä reaalinen, nimellinen mm. inflaatio, tämä on semmoinen, mitä on vaikea käsittää. Ja myös ehkä tämä tuottopuoli sitten, miten se oikeasti nopeasti alkaa kerryttää sitten, kun aikaa tulee tarpeeksi Joo. lisää. Ja itse asiassa tuohon edelliseen, mitä mä sanoin, niin se tarkoittaa itse asiassa sitä, että sulla on enemmän kuin se miljoona. Sitten siinä 65 vuotta täytettyä. Siis sulla on sellainen summa, joka vastaa tämän päivän miljoonaa. Siis näähän se niin kuin oikeasti menee. Okei, okay. ja, ja, ja sanat siitä käsi, millä kirjalla sä vannut, että näin tulee tapahtumaan? No millä tahansa kirjalla, että ei, mulla on puhdas omatunto. Okei. Okay. Mutta joka tapauksessa, niin tähän nyt sitten tällainen esimerkki totta kai ärsyttää ihmisiä. Tuliko palautetta? No tuli vähän palautetta ja mun mielestä oli ihan niin kuin kuvaavaa, niin kuvataan vähän minkälaista palautetta tuli, niin mä ajattelin, että mä luen näistä palautteista muutama. Annes tulla vaan muutama. Yksi palaute, yksi suosituin palaute oli tämä, että 45 vuotta kun pihtailee, niin pääsee miljonäärille ja eläkkeelle ja rahat jää perinneksi. Piste, piste, piste. Hieno elämä, huutomerkki. Ja mä jokseenkin niin kuin huomaavina, niin että tässä on tietynlainen tällainen ironinen, ironinen tota sävy tässä mm. tekstissä. Ja, ja sehän on totta, että, että tota, jos ei nyt välttämättä halua sitten jälkeläisilleen parempaa, jos tämä ei niin kuin millään tavalla resonoi niin kuin oman arvomaailman kanssa, että haluaa jälkeläisilleen parempaa, niin, niin tota, kyllähän tämä niin silloin totta kai on tietyssä määrin niin kuin vähemmän inspiroivaa. Sitten toisaalta, niin, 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 niin kuin me tiedetään, niin sehän ei tarkoita sitä, että sun täytyy niin elää vedellä ja puuralla koko ikä vaan, vaan niin kuin yleensä näistä pienistä puroista. Mä en nyt muista, mikä jakso se oli, mutta tota, jossain jaksossa me käyntiin just läpi näitä niin kuin pieniä arkitekoja, joilla, jolla saa kuitenkin aikaiseksi sellaista kuukausisäästövirtaa. Mulla ei vastakommentti tohon. No? Eli tavallaan vaikka häntä, hän halusi nyt elää täysillä. Niin. Live life to the max. Kyllä. Niin kuitenkin, tavallaan siinä vaiheessa, kun pääset eläkkeelle, niin voi olla, että se eläke on ihan naurettava kokonen. sitten niin sit se, sä joudut kituttelemaan. Niin, sitten se, se, se valtion eläke niin. joo. Tai sitten sulla tapahtuu matkavarrella jotain, ja jos ei sulla ole mitään tämmöistä bufferia olemassa, niin, niin sä voit kässätä tämän potin, minkä on kasvanut tässä, jos sulla kyllä, tapahtuu kyllä. jotain. Lähet vaikka, sä, yksityiselle klinikalle, jos tarvit jotain matkavaaraa Kyllä. Et, että et tota, on niitä valintoja. Joo, ja, ja moni tässä, niin kuin, tullankin vielä siihen, mutta moni tässä niin on just todennut sitä, että, että tota, se niin kuin kummasti parantaa elämänlaatua, kun sulla on jonkunnäköinen fallback plani että sulla on vähän bufferttia, sulla on tällainen potti, joka kasvaa tuolla jossain, jos niin kuin, to, käy tosi hassusti, niin, niin tota, se, se tekee elämästä vähemmän stressaavamman. Mutta mä jatkan muutama kohdan tästä vielä. Joo. Joku oli sitä mieltä, että utopia eikä mahdollista eikä mielekästä, Aika tyhjentävä kommentti. No mitä, mitä tuohon voidaan kommentoida? Sen, hän on nyt pistänyt sen faktat pöytään. Joo, joo, no nimenomaan. Ja, ja tota, Mutta mut tämä on niinku mun mielestä ikävää, että tämä että on niinku näin niinku sitkeässä tavallaan tämä, että, että tota... Niin sä yrität kuitenkin herätellä, hän taisi kerran miettimään, hän ei antanut sulle sitä nanosekuntia, Aika no hän tyrmässä no, no, sitä. vähän harmittaa sikäli, että että niinku jos, jos, kaikki suomalaiset jollain tavalla, niin kuin jollain asteella niin ja ymmärtäisivät tämän asian, niin, niin, meillä suomalaisilla olisi paremmat oltavat niin jo yhdessä sukupolvessa. Me vedettäisiin niin, kuin niin hemmetisti kaulaa koko muun maailman niin kuin väestöön, että ei olisi niin kuin mitään rajaa. Mut, mut no, onko jossain päin Suomeen peloteltu ihmisiä, että täällä ei voi rikastua? Että et, tavallaan tuleeko se jostain semmoisesta no, äidimaidosta tai jostain muusta? Että? No siis kyllähän me itsekin olemme tavallaan pelottaneet koska mehän ollaan kerrottu siitä, että rosvokulut syö sun tuotot ja, ja tota, e tällaiset niin on täyttä kusetusta ja yömyö. Talvivaarakin eli, heitti häräpyllyjä. Just näin, että siis meillähän on ollut joku asiakas, joka, joka hävisi kaikki 300 tonnia siihen talvivaaraan ja se niin katastrofi. totta kai siis, tällaiset esimerkit niin kuin, huolestuttaa väkeä. Mm. Ja, ja, ihan, ihan niin syystä, mutta sen takia just niin joku tällainen kustannustehokas indeksirahasto. Okei, okay, ja mutta jatka on vaan, tämä. on mielenkiintoisia. Joo, sitten tässä on vähän pidempi. Ei nämä hyvää hyvyyttää näitä vinkkejä jakele, siis ilmeisesti minä ja, ja, ja Jukkis. Ne, ne, kaksi muuta Suomen kovinta asiantuntijaa sitten, <laughs> niin, niin, Joo. Ee, haluat päästä ihmisten kukkaroilla ja säästöihin käsiksi. No, tietyllä tapaa, niin tämän, tämän, kommentin ymmärtää kyllä. Haluatko päästä Veijon kukkaroon kiinni nyt sun kommenteilla? No, Martin, sano nyt oikeasti. En. Et halua? En. oikeasti, no, sen jotkut ehkä uskoo mua, toiset ei. No se? On Veijon kukkaro ylipäätänsä? No siis mua kiinnostaa lähinnä se, että suomalaiset kansana omaksuis omaksuis pitkäjänteisen osakesäästämisen yhtä aulisti kuin lottaamisen sen on kyllä omaksunut. No sen ne on omaksunut. jos, ne vois, niin kuin, jos me voitaisiin vähentää sitä okkapelaamista, tupla- tai kuittimeininkiä, ja te, niin kansakuntana ryhtyä tällaisissa pitkäjänteisiksi taistelijoiksi, niin, niin tota, musta se olisi niin kuin, kova juttu. No, Miten se oksaharju? Tunnetko sitä, että onko se Onko se kiinnostunut jonkun kukkaroista tässä? En vai? tiedä, en mä tiedä. Mun on vähän vaikea kuvitella. Entä se Nordea-kaveri sitten, että miksi se puhuu tämmöisiä lämpimiksi? <laughs> no siis onhan tässä niin totta kai se, se, logiikka, että, että tota, pankin edustajat totta kai, ja, että niin tavallaan toimii potentiaalisesti niin työnantajansa intressien mukaisesti. Ja, että on ne niin, kyllä. Myy, myy tota noin niin pankkien tuotteita. Et, et, siinä mielessä onhan tässä niin vissiperä perä Joo. sillä tavoin. Mutta sitten yhtä lailla näissä argumenteissa, niin, niin jos nämä on näin niin kuin ne on, niin eihän siinä nyt ainakaan sitten asiakas häviä, kunhan se minimoi ne kulut. Ja se on niin se tärkeä juttu. Joo. No niin, eli, eli. Öö, haluat päästä ihmisten kukkaroille ja käsiksi. Sijoittamisellahan pankit vaurastuvat. Monet säästöt sulavat ja korkojen noustua. Pankit säästävät korkokuluissa. Lisäksi pörssipeleillä nämä suurimmat ja taitavimmat voittavat aina ja Mitä enemmän on rahaa, sitä enemmän voittavat. Sitä enemmän jaossaan rahaa, mitä enemmän rahaa on sijoittaja laittanut tai mitä enemmän sijoittaja on laittanut rahaa. Eli taas tämmöinen joku pontsikusetus, mihin tarvittaisiin ne. Alalevillä lisää porukkaa ja sitä kautta sitten tota koko pörssikauppaan epäeettisyyden ja kaksinaismoraalismin perikuva. Työläiset marisevat yritysten jatkuvasta kasvavista voiton maksimoinnista ja siitä johtuvista tehokkuuden maksimointitalkoista, muun muassa yhteenneuvotelut, henkilöstövähennykset, työnpidennykset ja niin edelleen. Mutta samalla kuuluvat siihen porukkaan, jotka tätä voittoa haluavat, vaativat jatkuvasti lisää. Hmm. No, en mä tiedä. Siis tässähän on tämä kansakapitalismin kysymys, että, että tota noin, niin, jos sä oot niin kuin, niin kuin duunarit, esimerkiksi ammattiyhdistysliike, duunarit, niin tota, edustaa niin tekijäitä tekijöitä. Ja, ja, tota, ja sitten on tämä niin kuin, Polarisointi, että niin kuin ne jotka tekee versus ne jotka omistaa ja ne omistajat käärii kaikki hillat ja niillä on niin helppoa, niin, niin tota, nykyään maailmassa se on täysin, vaarostin on täysin demokratisoitu. Et se ei kato niin kuin, syntyperää tai uskontoa tai osaamistasoa, koska siis se on sen verran helppoa, että ihan kaikki pääsee niin kuin siihen mukaan ja pystyy itsekin hyödyntämään sen oman työnantajansa. Öö, kasvua, Jos haluaa sijoittamalla siihen osakkeeseen. Eli sä uskot, että sä pystyisit tämäkin kommentoja pään kääntämään sitten tarvittaessa? No en mä siitä tiedä. Siis, koska Ollaanko me... nyt niin syvissä vesissä? Että kyllä totta... me ollaan niin syvissä <laughs> vesissä. Ja sitten tässä niin kun, ö, vielä viimeinen niin, e, tällainen vähän negari, niin, niin ihan hölmöä. Rahat kannattaa, kannattaa käyttää elämiseen ja muuhun kivaan omana elinaikanaan, eikä vain säästää. Noi on noita sijoitusidiottien ehdotuksia, että saavat revittyä tarpeeksi provisioita ihmisiltä, jotka eivät ymmärrä. Moni niin sanottu sijoitusneuvoja nylkee niin sanotut hölmöt sijoittajat ja sitten jää puille paljalle ja, ja näin. Ja, ja siis tässä niinku tavallaan tulee taas läpi tämä, että on opittu, että rahoitusala on aika niinku täynnä kusettajia ja niinhän se on. Et, et siis tässä niinku tavallaan tämä niinku tulee hyvin selkeästikin esille. Mutta se on, niin kuin, tämä pääviesti tässähän on se, että jos et sä maksa mitään korkeita kuluja, jos et sä maksa mitään kuluja, niin miten ihmeessä sä voit hävitä? Ja mitä enemmän kuluja sä maksat, niin sitä suurempi riski on siitä, että sä niin sanotusti rahoitat meidän liituraitojen porseja niin, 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 poispäin. No sitten nopeasti kaksi vastinetta näille tällaisille kommenteille. Taas katelliset jaksaa jauhaa miljonäärinä hautaan mantraa. Minä 35, noin 200, 200 000 euron salkku keskituloisesta palkasta säästettynä. No niin. Siinä ohessa on ohessa aika iso osa asuntolainasta maksettuna, perheperustettuna, perustettuna, matkustellut 30 maassa ja niin edelleen. En koe luopuneeni mistään oleellisesta, vain tarkka rahan käyttöön on elämäntapa. Nyt en siis laita enää yhtään uutta rahaa. Toistaiseksi ei tarvit, tarvetta käyttääkään. Mutta on suuri nautinto tästä, mistä puhuttiin, kun ei tarvitse koskaan stressata enää varakassojen säästöistä eikä itse asiassa työnteostakaan liikaa. Pari sapattivuotta ei vielä tunnu, ei vielä tunnu salkusta juurikaan, jos työ alkaa liikaa ketuttamaan. Tänä vuonna pitkät pätkät perhevapaita osa-aikateena. Osa jos palkka ei riitä, otetaan osingoista. Raha antaa aikaa, nauttia perheestä ja niin edelleen, vaikka, koskaan ehtisi, vaikka ei koskaan ehtisi käyttää senttiäkään, jos stressitön elämä tekee nähdyn vaivan kaiken arvoiseksi. Enkä todellakaan harmitteli, jos koko pääoma aikana siirtyy lapsille. Se on itse asiassa tavoite. Vain osingot käytetään nyt nettona 575 euroa kuukaudessa. No niin, tos heti kuulostaa sitä, että elämänlaatu on parantunut. No, ja toinen, että tarkka rahan käyttö. Niin. Et eihän tämä nyt ollut mikään tämmöinen... Vyökireellä himosäästäjä. himosäästäjä. ja kata, niin. Himo, Himosäästäjä. Vaan hän oli niinku löytänyt oman kultaisen keskitiensä, missä pystyy tekemään näitä kaikkea. Nimenomaan. Ja, ja siis oikeasti äh, puhua, että hän on keskituloisesta palkasta repinyt itselleen 36-vuotiaaksi mennessä niin 200 000 euron salkun. Mä luulen, että hän on kuitenkin aloittanut tämän aikaisin. Ehkä silloin 20 niin kuin Katselit tossa. että, no niin. tuota, että sit on, voi olla, että saanut jonkun alkuboosteri siihen tai sitten tehnyt jotain fiksui valintoja, mutta joka tapauksessa. Näin. Ja sitten tässä on tämä viimeinen vastaava tyyppi. Surullista, että niin moni on epäuskoinen, että ihan itse voisi kerätä hyvät säästöt. Kymmenen vuoden aikana nettopalkka on noussut noin 2400 eurosta noin 3200 euroon. Se on ihan hyvä palkka, mutta siis ei mikään miljoona palkka. Mm -hmm. Kymmenen vuoden, vuoden aikana keskimäärin noin 700 euroa palkasta sivuun ja päällä noin 20 000 säästöjä kesätyöajoista ja niin edelleen. Siitä noin 000, 100 000 euron säästöjä loput Tada, Tadaa, mistä ei ole joutunut luopumaan. Mm. Et, et siis niin kuin, oikeasti, niin, niin, niin tota, mähän itse en kuulu näihin fiksuihin, jotka aloitti joskus vuotiaana säästämisen. Mutta mut näitä ihmisiä... Niin kuin, oikeasti on olemassa. Ja siis me, ei tiedet, me, tiedetään tämä ei pelkästään niin Iltalehden kommenttipaustojen perusteella, vaan mehän tiedetään tämä ihan niin kuin aikuisten oikeastikin. Että tällaisia tyyppejä, meillä on niin kuin muun muassa niin kuin Rahapodissakin käynyt sellaisia tyyppejä, jotka on aloittanut aikaisia. joka Jukka on on miljonääriä, hän ei ole, mitä onko hän edes 30 vuotta täyttänyt? No joo, tota, siis, tämä on elettyä elämää, tämä on niin kuin todellista ja se, se, se niin kuin vaan kuvastaa just sitä, että eihän tässä kyse mistään muusta kuin, että se tieto pitäisi saada jalkautettua kaikille. Ja, ja, ja siitäkin huolimatta, niin, niin muut, jotkut jättää. Mä luulen, että me voitaisiin, hei, me voitaisiin ehkä tehdä kokonainen jakso tämmöisestä tarkasta rahan käytöstä. Mutta me tarvittaisiin siitä ehkä teiltä jotain hyviä vinkkejä. Miten te olette oman elämänne järjestänyt? Me ei voida vaikuttaa ihmisten palkkaan, me ei voida vaikuttaa veroihin, mitä ne maksaa. Mutta sen jälkeen, mitä kaikki sen ulkopuolella tapahtuu, niin siellä on varmasti pientä justerattavaa, niin pieniä puroja, mistä näitä pystyisi Joo. näitä tekemään. Kyllä. Eli tavallaan, että jos haluaisi päästä vielä tähän niin sanotusti flowhun mukaan, no nolla-ikäinen niin tota, tai vastasyntynyt, niin hän ei nyt sitä 66 euroa pysty <laughs> omistamaan vielä pistämään, jos ei se mene suoraan lapsilisistä. Mutta 20, niin sieltä saattaisi jotain tota kikkavitosia löytää, milloin Joo. oikeasti pääsisi, tota, oli töissä tai opiskelmassa tai jotain muuta, plus sitten, että heti kun pääsi jo 25-30 työn, työn tota, syrjään kiinni, me voitaisiin katsoa niitä numeroita vaikka siinä yhteydessä, Joo. niin oikeasti tässä voisi olla semmoinen mahdollisuus vielä, että joku tekisi iso rempan siinä omassa kulutuksessaan, omassa taloudessaan ja, ja tota, hoitaa sitä hoitosta Joo ja mä luulen, että se ratkaisu on vähän niin kuin erilainen riippuen niin kuin henkilöstä. Että se on vähän niin kuin treenaaminen ja itsestään huolta pitäminen, niin, niin tota, se, sehän niin kuin vaihtelee hyvin paljon ne niin eri ihmisten keskuudessa. Että joku tietty malli sopii toisille ja toisille joku toinen, mutta mut siis se pointti niin kuin tässä nyt on se, että, että tota, se on ihan sama minkälaiset tulot sä ajattelet jatkossa itsellesi järjestää, joka tapauksessa kannattaa opetella tällaiselle niin kuin tietynlaiselle arkijärjen käyttöön, niin mitä tähän rahan tulee, koska silloin, silloin ihan tolkuton merkitys, paitsi aika, niin ne, päivittäiset arki, tota noin, niin, rutiinit, vai? rutiinit niin niillä on niin ihan mieletön merkitys tässä koralle ilmiössä. Ja sitten viimeksi haluan myöskin vielä painottaa, niin kuin tuossa mun blogissa, jonka nimi taisi olla tällä summalla miljonääriksi, niin, tota, niin kuin mä siinä vastuunvapauslausekkeella on vähän huumorimaisesti laittanut, niin, niin, eihän se tietenkään niin ole. Ja se, mä ymmärrän, että se mielikuva on, saattaa syntyä siitä, että täällä me istuttaa pikkutakit päällä ja värikkäät Liinat tuossa rinnoksissa, että, tota, että raha on kaikki kaikessa ja, ja kaikki elämä kannattaa tehdä niin kuin viettää rahan teossa, ää, ei tietenkään, mutta siis niin kuin omasta kokemuksesta kun puhun, niin, niin mä tiedän myöskin, että, että mut kun kasvatettiin niin kuin arvostamaan muita arvoja ja jätettiin niin kuin tämä rahan miettiminen niin kuin ihan toisarvoiseen asemaan, niin Kyllä siinä helposti sitten käy niin, että kun ei yhtään mieti eikä kelaa eikä niin kuin funtsi sitä arjen rahan käyttöä, niin sitten sä et muuta teekään, kun mietit, että millä helvetillä mä saan sen niin kuin tämänkin kuukauden maaliin. No niin. Hei, laittakaa hashtag rahapodi ja rahapodi.nuude.fi, niin teenit niitä omia hyviä ideoita, millä te olette järjestäneet teidän omaa rahakäyttöä, niin katsotaan, saadaanko me siitä semmoinen paketti. Leivottuu kasa, mitä Joo, me voidaan tarjolla, taas, tarjolla Suomen kansalle. Ihan niin kuin tällaista konkreettista esimerkkiä, että millä pystyy pitää huolta sitä itse kurista esimerkiksi. No niin, sitten hei, sillä aikaa kun sä pommitit Suomen kansaa pääsiäisenä näillä tota, miljonääriviesteillä, <tos> <tos> niin, <tos> niin <tos> mä kuumehoureissani mä sain joltain ylemmältä taholta vision. No, kerro. Ja se visio liittyy koulutukseen. Okei. Okay. Ja tässä on Ideana se, että koulutuksessa tehdään Suomen seuraava vientiartikkeli. Semmoinen iso juttu, millä me valotetaan koko maailma. Okei. Okay. Mutta, jotta me voidaan viedä jotain, me täytyy saada aika kotipesäkondikseen. Kyllä. Koska tota, tämä on se markkina, millä me se demonstroidaan ja sen jälkeen me ruvetaan sitä viemään. Et jos Ruotsi on tunnettu vaikka musateollisuudestaan, Saksa-autoistaan, niin Suomi tulee tunnetuksi jatkossa koulutuksesta. Ja hei, eikö koulutus sopisi aika hyvin tähän vihreisiin teemoihin, kestävää kehitykseen, tiiä, että jos... Et, loistava brändi Suomelle. Sehän olisi ehdottomasti just sitä. Sehän on ihan hirveän niin ajankohtainen aihe sikäli, että, että koulutus, jos se niin katsoo, että se lisää tietoisuutta ja ymmärrystä asioista, ja, ja tota, niin se lisää talouden tuottavuutta, se lisää, se vähentää päästöjä totta kai, koska sä ymmärrät, että kun sä poltat tota ö, kivihiiltä, niin se saastuttaa ihan hemmetisti ja, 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 tota, ja, ja näin poispäin. Et sehän on, niinku, se on niinku periaatteessa tietynlainen, niin pitäisi jollain tavalla kaupallista oikeastaan. Et se on tosiaan, että... että totta, Todellakin se, se, tässä nyt tarvitaan... megatrendin aallon harjalla surfaileva asia tämä tällainen. No hei, uusi eduskunta saanut mandaati kansalta. Niin. Semmoiset puolueet, mitkä ajat koulutuskondikseen, No niin. ne on saanut nyt niin kuin, tota, iso valtakirja, että se laitetaan. Joo. Raha on tulossa ja mä keksin heti, miten se käytetään. No kerran. Isona investointina. Yhdellä kenttänä. Tota, tässä on, mä puhun nyt case alaasteesta tässä. Tämä on helpompi mieltää, mistä okay. on niin kuin, kyse. Se tarkoittaa sitä, että tota, sinne tuodaan niin paljon tietotekniikkaa sinne alaasteelle, että huhu. Joo. ja tota, eli, eli sinne laitetaan verkot kondikseen, 5G-verkot, että se tavallaan se ala on se niin hubi, missä sitä alkaa hommaa tapahtua. Missä älykännykät toimii Joo. Kaikki oppimateriaali, se vedetään digitaaliseksi. Se tarkoittaa sitä, että enää ei ole kirjoja, enää ei ole niin monta oppikirjatoimittajaa, vaan otetaan niin parhaat matskut, niistä yhet yhdet kansalliset matskut ja kaikki sen vuosikurssin tyypit käy se saman matskun läpi. Ja. ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että, tota, että tota, siinä vaiheessa kun tunti alkaa, siellä pistetään 3D-lasit päälle, katsotaan videotykiltä joku 3D-videoblastaus, missä kerrotaan <laughs> vaikka esimerkki matikatunti intro-aiheeseen. Siellä on tubetyypit, se tunnetut kaverit, jota jokainen ne alastelaiset tunnistaa kertoo, että mistä on kyse tänään. Joo. Silleen, että no, no, oikeasti niin kuin katse naulittuna ja tota, se Joo. kestää ehkä 50 minuuttia. Joo. Ja sen jälkeen se pois opettaa kertaa, mistä oli kyse, Joo. käyttää omi multimedia. Ja sitä, että Joo. minkä takia tätä Pythagorasta tässä lasketaan ja, ja tota, käydään niillä virtuaalirealiteetilla tuolla pyramideilla ihmettelemässä niitä kulmia ja Kyllä. Ja siis niin lihavoitetaan tätä niin kun oppimista, että se ei ole pelkkään niin kun, tylsää figuria. Just näin. Ja sen jälkeen sitten alkaa hillitön tehtäviä tekeminen. Ja tässä on se hyvä juttu, kun meillä on ne materiaalit on verkossa. Oppilailla on jotkut, sanotaan vaikka kymmen, kymmenen tuommoiset täbit siinä. Niin. Sviippaalle niitä tehtäviä eteenpäin. Ja opettaja voi seurata koko aika, missä ne menee. Reaaliajassa. Reaaliajassa, kun ne on kuin ravihevoset, ne menee eteenpäin jos siellä on niinku edistyneitä oppilaita, niille voidaan avata vähän lisätehtäviä sieltä, näkee saman tien, ketkä jäänyt jumiin. Ne oppilaat, jotka on jäänyt jumiin, ne voi katsoa vähän helppeä, ja auttaa sitten. Niin no, siellä, siellä on tekoäly totta, totta, kai totta kai. käytössä, että se huomaa se mm. platta, että nyt tämä on jäämässä niin. jumiin, niin se voi vähän chatta, niin kanssa, että hei, tota, mä en nyt taju tätä, niin ope voi vähän jeesaa tai tulla sit siihen niinku mm. oikeasti paikalle. Se homma menee, tiedätkö, suhinalla eteenpäin. Kyllä tämä tapahtuu. No se on ei, mielenkiintoista. Se, todellakin, hei. Nykyisin voit tehdä vähän niin kuin pelinomaisesti nämä niin. tämän tyyppiset kurssit. Niin, ja mieti, mieti noin, niin sä, sä tota, historian tunnissa, tunnilla, niin sä käyt näissä paikoissa tällä virtuaalirealiteetti, sanoisin mikä tämä on tämä, siis nää, niin Artificial intelligence joo, siis augmented reality. Ah, okei, okay. se sä tarkoitat sitä lasit päässä suurin piirtein. No joo, lasit päässä joka tapauksessa, mutta virtuaalirealiteettia re mä nyt tässä haen takaa. Ja, ja tota, just sitä, että puhutaan jostain Ranskan Versaista, niin sitten, sitten tota, koko luokka lähtee sinne retkelle ja kävelee siellä estää ihmettelee paikkoja ja tapailee Napoleonin ja, ja, tota, ja, ja näin poispäin. Niin Tehän tästä niin tällainen, joidenkin korvissa tämä saattaisi kuulostaa niin tosi, Kalliota nyt yhden niin kuin, ö, ikäluokan oppimateriaalia varten, mutta jos tämän tekee niin fiksusti niin, ja tästä tehdään vientituote, kyllä, niin, kyllä, niin, niin kyllä. tulee, niin kuin, siis tämähän on, tähän on, niin kuin, siis on aivan loistoinen. Anna, anna mä jatkan. Ja tota, tämä reaalinen seuranta tarkoittaa sitä, että se opettaja näkee, mitä hänen luokassa tapahtuu. Joo. Rehtori näkee, mitä siellä koulussa tapahtuu. Ja opetushallituksessa ja kuntatasolla nähdään, mitä siis eri kouluissa tapahtuu kun idea on Aivan se, laistava. että saataisiin tasapäistä opetusta, oli se Kajani, Helsinki, joku muu paikka, niin voidaan koko ajan seurata ne käy samat matskut läpi yhtä nopeasti. Kyllä. Eli tavallaan, siis tässä ei ole muuta kuin vinvin. Ja sitten vielä siitä matskusta, niin vaatimustaso korkealle. Vaikka se matsku olisi tehty, se olisi hyvää, niin se uusittaisi 20 pinnaa siitä vuosittain. Mm. Eli se olisi koko ajan 20 pinnaa semmoista huonointa nähdä siitä datasta mihin jäätiin jumiin, oliko liian vaikeet, helppoa, parannetaan sitä, koko ajan muokataan, Et ei ole sillä tavalla, että nyt kuudes luokka käy tämän matskun, niin ensi vuonna kun kuudes luokka käy, niin se on entistä parempi se opetus siellä. Se on koko ajan vaan parempi. Koko ajan vaan paranee, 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 sitä muokataan se Ja sitten kun sitä maailmalle, niin, niin tota siinä huomioidaan eri kulttuurit ja eri asiat, ne tulee automaattisesti huomioitua siinä, koska, koska tota noin, niin, eri maissa on, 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 eri, siis eri seuranta ja sitten sitä korjataan sen mukaan, kuin mitä siellä on tarvetta. Että mm. se, se tulee niinku tavallaan mukaan, ns. löytyy. Joo. Ja totta, se, mitä tähän kouluihin tulee, niin jos nyt puhutaan stereotyyppisestä opettajasta, mä voisin sanoa, että se on naispuolinen, about nelivitonen. <laughs> joka kuitenkin hänen tietotekniset taidot on varmaan rajatut. Hän ehkä aloitti 20 vuotta sitten sähköpostin käyttämisen, 15 vuotta sitten kännykän käyttämisen, 10 vuotta sitten jonkun näköisen älypuhelimen käyttämisen, 3 vuotta sitten WhatsAppin käyttämisen, niin tavallaan hän kouluttaa näistä oppilaistaan, hänen kopioitaan siellä, mm. mutta kun hänen pitäisi toimia mentorina tämmöisen niin kuin intergalaktisessa tiedätkö, tota, Kyllä. Tähtien välisessä liikkeessä, että nämä, nämä pienet meteoritit, mitä hänellä on siellä, hänen pitää saada singottuun niin oikeeseen oikeaan suuntaan. Ja se, että hän on nyt tässä, niin siinä vaiheessa, kun tota, ei sillä ole mitään merkitystä, että heidän taidot olisi mennyt jo niin tota, paljon ohi tämän mentorin taidon, mm. ennen kuin hän päästään niistä irti. Niin tavallaan tota, tässä tietoteknisessä aspektissa mä toisin insinöörejä sinne kouluihin. Mm. Et joka koulu pitäisi en osaa sanoa, mitä se tarkoittaa, mutta se käytännössä voisi olla se, että se olisi niin kuin sanotaan kaksi-kolme tuntia viikossa insinööri olisi jeesaamassa siellä. Että varsinkin saataisiin tämä tietotekniset apuvälineet, mitä tänne kouluun tuodaan tässä samalla. Tämä ja insinöörit niin. ja tulevaisuustieteilijät ja siis tällaiset visionäärit. Mä tarkoitan sinne, tuo... tarkoitan sinne auttaa sitä opettajaa, kun me voida sanoa sillä opettajalle, että pistä nyt 3D-blaastausta. Oppilaille. Joku, joku maikka voi sen tehdä. Niin. Suurin osa ei ehkä pysty sitä tekemään, niin. mutta me ei voida niin kuin sanoa, että hei, et sä, että sun pitää tehdä, vaan hänelle tarjotaan tarvita, niin. niin. apua tässä. Joo. Ja se insinööri on tässä nyt se, että se voi olla insinööriopiskelija, se voi olla tuota, palkata tyyppejä tänne kouluun jeesamaan siinä, että saadaan tämä homma käyntiin. Koska silloin, kun tämä opetus tapahtuu verkosta, niin se pitää suju, sujuvasti. Kyllä. Kaikki pitää olla kondiksessa. Joo. Ja oppivälineenä siellä varmaan olisi se tabi, hiiret uspinäppäimistö, että ei mitään johtoa eikä mitään sen tyyppisiä niin turhiin. Ja kai, käyttis kirjautuminen tai joku muu kirjautuminen, mikä olisi niin helppoa, että sä tavallaan voit vahdilla niitä tavaroita vaan sitten. Miettä, että, mitä tuo tällainen tekisi niin kuin, opettamisen tuottavuudelle. Hei, tuottavuus oli tämän päivän sana. Mä sanoin, että se nostaisi sen, tota, en tiedä kuinka monen tee potenssiin niin siis nextistä levelistä vielä viisi ylöspäin, ihan Joo. varmasti. Ja tässähän voisi olla, niin kun, kun tietyillä yrityksillä on, niin kun, periaatteessa tässähän olisi oma lehmä ojassa, niin, niin, ja, ja sitten on taas citizenship-ajattelua myöskin, niin tässä voisi saada Nokia mukaan rakentaa niin jokaiseen kouluun tällaisen armottoman tota noin, niin, datakeskuksen, datasiirtokeskuksen, että siellä niin tosiaan yhteydet pelaa kuin niin ei kuin tukia semmoisen, että ja tota, jonkin no tuki, tuki, no mutta joka tapauksessa, mutta saadaan niin kuin, mä tarkoitan vain sitä, että tämä ei välttämättä nyt tarkoita sitä, että kaikki pitäisi tehdä niin verorahoilla, vaan tästä jos jollain tavalla tuotteesta tämän kuvion, tehtäisiin siitä pörssiyhtiö, Suomi Finland Education System Corporation ja, ja, tota noin, niin, ja näin, niin, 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 niin tota, jossa kuitenkin omistajina on suomalaiset, Suomen valtio tai suomalaiset. Niin niin tota, tä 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 tässähän voisi niinku saada todella niinku ammattimaista vetoapua kaikkiin näihin ratkaisuihin. Ja, ja siis mä edelleen painottaisin sitä, että se sisältö pitäisi olla sellaista niinku, luontoleffa-tyyppistä, vaan että 3Dnä. Eli et se, se on niinku todella niinku visuaalista, havainnollistavaa. Ää, matikkakurssistakin saa sitä. Ää, mä muistan, mua otti päähän ihan helvetisti se, että kun välillä piti opiskella jotain tiettyä kaavaa, eikä kukaan viitsinyt kertoa, minkä hemmetin takia. Et se oli vain sellaista, että okei, että tässä vaan niinku, ää, kyse on siitä, että tehdään, koska sanotaan. Ja se, se, oli niinku, se oli mulle ainakin henkilökohtaisesti aika iso off-turn. Mm. Et, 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 tämän visualisoinnin kautta niin, niin tähän saa niinku ihan eri tavalla jengin innostumaan juttuihin. Että, että tota, ja, ja, siis sekin osaltaan nostaa sitä tuottavuutta. No mutta hei, mieti tätä visioa. Eli visio isolla vielä. Nyt jos hallitusneuvotteluissa opetusministeri paikka saa joku tämmöinen palkintovirkalainen, Mii. joka ei oikeasti nyt ole niin opetukset kiinnostunut, mutta hei ministeri auto, iso, Joo. iso Audi. Mä olin ton kaveri niin, viime, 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 kauden, niin nyt mä saan niin, tämän paikan tästä. Niin tällähän idealla voidaan pyyhkiä häräpyllyä. Ei tällä niinku tapahdu yhtään mitään ei täällä. Tästä tämä vaatii tämä on niin kuin hallituksen tärkein ministeripaikka, jos tämmöiseen mentäisiin. Kyllä. Ja sitten kun taisi saatu Suomesta toimimaan, mä laskeskelin tästä nopeasti, että tota, tämä esimerkiksi jos nyt aloittaisiin vaikka kuudennesta luokasta. Niin. Kuudes luokka fiksattaisiin sillä tavalla, että nyt kun aloitettaisiin, niin meillä olisi vuosi aikaa laittaa ne kuudennen luokan matskut kondikseen. Joo. Eka tehtäisiin tota, jonkinnäköinen proto, hyväksyttäisiin se, ja sen jälkeen sitten tota, sillä tavalla, että 2020 syksyllä, kun 6. luokkaa aloittaa, niin se opiskeli, sanotaan nyt vaikka, matskun ja äikän täysin digitaalisesti. Nei. Voi olla muitakin aineita. Kyllä. Ja tota, sen jälkeen seuraavana vuonna ehtisi tehdä jo kaksi luokkaa alasteelta ja sitten vielä kolme seuraavaa luokkaa. Nei. Eli tavallaan aina menisi sinne alaspäin, jotta niitä digitaalisia. Steppe olisi mahdollisimman paljon valmiina sitten, kun kyllä, kyllä. ne mennään eteenpäin. Joo. Niin tällä tavalla saataisiin miinotettu Suomi kolmes vuodesta yhdessä hallituskaudessa, että meillä olisi tavallaan tarjota täysin digitaalinen koulutus, jota voisi lähteä myymään. Totta kai me pidettäisiin itse se tuore versio itsellä täällä Suomessa. Joo. Jos me ollaan Finland 2.0 tässä koulutuksessa, kyllä. niin me myydään Finland 1.0 ulkomaille. Mm. Ja nyt lähettäisiin siellä <laughs> sitten, tota, äh, sit, sit, mietin, mietin, nyt sille, että joo. tota, et, et meidän pitäisi saada skorattu joku tämmöinen tota, hyvä referenssimaa. Ja tota, mä sanoisin, että siellä olisi aika hyvin esimerkiksi Aasiasta tota, joku vaikka joku Kiinan naapuri, niin. semmoinen oikein semmoinen nouseva, nouseva tota, diktaattorimaa sieltä, Just. Missä, missä oikeasti sen, niin yhdellä kaupalla sä teet sen ja sitten kun sä oot sen yksihaltijakas, sopin, niin ottaen se tapahtuu näin. Niin. Ne saataisiin periaatteessa tehtyä, jotta me saataisiin tota, Kiina kiinnostua tästä. Niin. Koska sen jälkeen sillä yhdellä Skoratul-kaupalla, jos me pyöritettäisiin koko Kiinan niin. koulutusta, niin tota, mitä me muut tehdä? No juuri näin. Ja, ja tosiaan niin taas kerran niin tämä visualisointi keskiöi sillä, sillä tavalla, että visu, kaikki visuaalinen materiaali, niin sehän on kansainvälistä materiaalia. Että siihen sitten se puhuttu, puhuttu asia päälle sillä paikallisella kielellä ja, ja avot. Niin no hei, hei totta kai. Mietin nyt esimerkiksi, että jos me nyt tehtäisiin tämä digitaalinen materiaali, Suomessa olisi varmasti Suomi Ruotsi samantien. No mä siis niin, käyttäisin niin, Hollywoodia niin, kyllä ihan suoraan tähän näin. No totta kai, tai hei, oppilas saisi valita. Mm, niin. sille, että hei, jos sä dikkaat enemmän, sä oot pelannut paljon pelejä, toi, niin. toi menee toi kolmas kotimainen lontoon kieli aika hyvin, niin ota se siitä sitten käyttöliittymäksi. Niin. Tee te, te ne tehtävät sillä. Niin, tai joo tai joo, hae vähän haastetta. Että sä joo niin, joo. niin kuin, tota, että tässä ei ole tarpeeksi haastavuutta, niin tee se kyllä. sitten. Että totta kai se on se, ja tässä olisi tavallaan sellainen kansallinen effortti. Suomi on täynnä tämmöisiä koulutuslaitoksia, jotka isolla rahalla kouluttaa tai työttömiä haki. En tiedä, mitä koulutuksia, kuhan saa vaan niin tarpeeksi hintaa niistä. Niin tämä koulutusefortit pitäisi valjastaa tämän kansallisen vientituotteen rakentamiseen. Kyllä. Ja sen jälkeen, sit kun se on valmis, niin sillä lähettäisiin ulos. Ja se pitäisi kyllä hmm. mun mielestä yhtiöittää. Se voisi olla niin kuin aika kova sana, koska niin kuin vähän niin kuin valtion rautatietä ja muita yhtiötetään, niin, niin tota se, että se mahdollistaa niin ulkopuolisen rahoituksen, niin se, se niin kuin helpottaa sitä läpivientiä Silloin sä, sä, et, niin kuin, sä voit tehdä niin kuin sen isolla rahalla, koska tässä on niin kuin paitsi tämä tällainen, paitsi, että se on, niin kuin, saattaa olla ihan hyväkin sijoitus, ja siinä on helppo saada rahoitusta, niin tässä on vähän tällainen niin kuin, kestävän kehityksen ajattelu taustalla, tässä on tuottavuuden kasvua, tässä on niin kuin tällaista niin kuin yhteiskunnallista ö, dimensiota tässä niin kuin koko hankkeessa, joka, joka niin kuin mun mielestä on, on, on aivan loistava. Ja sitten tässä on vielä, vielä pointti kehitysapuna. Mm. Köyhät maat, ne vois saada tämän ilmatteeksi. Meillä olisi ne täällä, Joo. me pyöritettäisiin niitä koulutusta Joo. tätä kautta. Kaikki tulisi täällä vedettäisiin Oppimisen niin. kans, globaali demokratisointi, mieti. Mm. Ja sitten tämä tekisi niin yhtä lailla Harvardista ja Stanfordista niinku Tavallaan vähän obsolete, että niiden niin kuin valtakausien tulee tietynlaiseen päätökseen, koska tota kaikki mm. tehdään, niin kuin, pystytään tekemään tällä tavalla, niin kuin, mm. okei, huippututkijat nyt erikseen, mutta joka tapauksessa niin, niin tuodaan, niin kuin, puristetaan ihmisistä ja ihmiskunnasta niin kuin kaikki teho irti, otetaan kaikki kyvyt käyttöön ja, ja annetaan, niin kuin, ja ylipäätänsä nähdään ja opitaan, että mitkä eri oppilaiden kyvyt on. Ja siis sen sijaan, että koko ajan potket, joo joo, mutta laskessa nyt tätä matikkaa tässä, niin tota, sanotaan, että okei, no laske nyt edes tämä, opi edes tämä matikka, niin sä saat keskittyä tuohon toiseen asiaan, joka on sulle niin kuin lähinnä sydäntä. Siis sillä tavalla niin, niin tästä niin kuin ihmiskunnan tavallaan ihmisresurssien jatkuvasta tuhlaamisesta tulisi loppu. Tämä on niin kuin mun mielestä, mä kuulin, Tämän, tästä asiasta vasta nyt tässä tämän jakson yhteydessä. Mun mielestä tämä on oikeasti aivan... No mä kuulin sen pääsiäisenä. Mä olin pääsiäisenä niin. Mä Siellä houressa sain tämän vision, miten tämä pitäisi tehdä. Tämä on nyt hyvä. se on tässä. Ja nyt yhtey... mukaan laittaa Nokia toiselta sitten tota jotain tuotantoyhtiöitä tähän näin ää, kylkeen. Jotain, jotain ää, pelifirmoja. Varmaan saadaan sieltä Ruotsista joku pelifirma kiinnostumaan, ää, jos ei suomalaiset Supercellia tai joku muu. Mm. Ja kaiken tällaisen niin kuin sekamelskana, niin, niin sitten tuotetaan sellaista niin kuin, yltiötehokasta opi, niin kuin, opetuskokonaisuutta, jossa kaikkien ihmisten kyvyt otetaan niin kuin, talteen. No niin, Antti-Petteri yes. Pet, Antti Jussi, nyt joku teistä valkkaa todella pätevä sit opetusministeriksi, joka lähtee tätä Joo. hommaa kiikuttaa eteenpäin, ja tuloksia pitää tulla nopeasti. kyllä. Loistavaa. No niin, hashtag rahapodi, at nuude.fi. Laittakaa palautetta. Mennäänkö näin? Näillä mennään. Hyvä. Moi. Moi.